Moro! Me ollaan tässä Helsingin Haklabin luona. Mä oon Mikko. Kuka sä oot? Mä oon Kim Kauppilainen, eli Treireis. Mä oon nyt tässä tavallaan niin tämän standin vetäjä tänään. Ok. Mikä on Helsingin Haklab? No Helsingin Haklab on tämmönen yhteisöllinen työpaja, mihin voit tulla tämmösiä omia teknisiä projekteja tekemään itse tai sitten yhdessä. Että tässä nyt on vähän kaikenlaista esillä. Esimerkiksi on tää meidän 3D-tulostin projekti, joka on tämmönen vähän isompi projekti, missä on useampi ihminen ollut mukana. Ja sitten on tommonen kuulapeli, missä on sitten yhden ihmisen tekemä. Ja tässä on tämmösiä muitakin systeemejä nyt esillä. Okei, ootteko te kauan ollut olemassa? Meidän yhdistys perustettiin 13. tammikuuta, että me ollaan semmoinen reilu puoli vuotta nytten oltu. Onko teillä paljon jäseniä? Tällä hetkellä on 70 jäsentä. Ok. Kerrotko lisää tästä 3D-printeristä? Joo, eli 3D-printeri on laite, joka tekee 3D-mallista jotain tämmöisiä kuvia. Esimerkiksi meillä on tämmöinen yksinkertainen sydän tässä nyt, varmaan kameralla nyt näkyy, niin otetaan vaikka Blenderistä, tehdään joku modeli, sit se siirretään tähän ohjelmaan, joka nyt valitettavasti juuri kaatui, eikä mä voi näyttää miten se tehdään, mutta tuupataan tuonne koneelle ja se tulostaa sen sitten tämmöiselle ABS-nauhalle. Ok. Jos me tehdään Blenderilla oma malli, niin voidaanko me myöhemmin tulla tulostaa se? Se henkilö, joka oikeastaan tätä nyt on tässä tehnyt, ei ole paikalla, mutta kyllä se pitäisi teoriassa olla mahdollista, mutta siinä on vaan sit se, että se kestää aivan huolettoman kauan, se on hirmu monimutkainen. Ok. Tässä on tämä meidän sypetti ja siinä on tämmönen ultraäänitutka edessä, että se huomaa, että jos se tulee joku estet vastaan, se lähtee peruuttamaan. Ja tässä on muutama tämmönen anturi, että se huomaa sitten, jos se on törmäämässä johonkin muualle. Ja se nuskii ympäristöä koko ajan ja jos se huomaa, että siellä on este tulos jossain suunnassa, se vaihtaa suuntaan. Tämä on ihan tämmönen yksinkertainen mikrokontrollerin ympärille tehty botti. Ok, tämä on mieletön, tämä on makea. Joo. Tässä on ihan yksi esimerkki tämmöisiä projekteja. Meillä on vähän niin kuin useampiakin vireillä. Tämä on varmaan näistä tämä niin kuin kehittynein. Tällä hetkellä tulin tätä sitten tänne meille esille. Kokeilla. Totta kai. Sen saa suuttumaan tälleen, kun vähän aikaa antaa sen suhata edestakaisin, niin sitten se sanoo kohta beep beep. Sitä vaan lähden. Tästä resetti vaan tästä kylmästä, niin se lähtee taas uudestaan liikkeelle. Mieletön. Tässä on tämmönen servo-ohjattu labyrinttipeli. Tää on tää tavallinen Brion tämmönen peli, missä on nää kaksi kahvaa. Tähän on lisätty mikrokontrolleri, kaksi servoa, tavallinen USB-joystick ja ajanpuutteen vuoksi tää tulee nyt tuolla pieni Windows-skripti, mikä tuuppaa sarjan muodossa tänne mikrokontrollerin tän joystickin liikeradan, mutta katsotaan, miten se nyt toimii sitten. Ekko, 41 on päivän ennätys. Voiko teidän yhdistykseen liittyä? Totta kai, että meillä on nettisivut www.haklab.fi ja sieltä löytyy kaikki meidän tämmöiset yhteystiedot ja liittymistiedot ja meillä on 20 euroa vuodessa tämmönen jäsenmaksu, ei mitään erillistä liittymismaksua. Ja jos haluaa tulla sinne meidän tilalle tekemään jotain ja haluaa tilan avaimet, niin se on sitten semmonen 40 kuussa. Ja sitten jos on semmonen tilanne, että tarvii siihen alennusta, niin voi hakea vähän alennusta. Ok, missä teidän tila on? Se on tuossa Vallilassa Nilsiän katu 10, eli Linnanmäestä noin 500 metriä pohjoiseen. Ok. Onko teidän kaikki häkit tällaisia vähän teknisempiä juttuja vai onko siellä jotain ihan käsityöhommaa? Kyllä on ihan käsityötä, että tapahtuman luonteeseen sopii, että tuodaan tätä elektroniikkaa nyt tähän vähän näytille. Mutta kyllä meillä on siis ihan jotain älyvaatteista lähtien ja on sitten ihan askartelu. Esimerkiksi RC-autoja, jotain lennokkeja, jotain tämmöistä. Ja on ollut puhetta, että tulisi ihan joku ompelukone, että ihmiset voi tehdä tai just tätä älyvaatteita esimerkiksi. Ok. Unohdinko mä kysyä jotain? Ei tässä varmaan mitään, niin www.haklab.fi sieltä löytyy meidän tämmönen tapahtumakalenteri ja meillä on tämmösiä avoimia päiviä järjestetään aina silloin tällöin, niin voi tulla ihmiset tutustumaan ja ensi viikon tiistaina on tämmönen kello 5 eteenpäin tämmönen avoin tämmönen tutustumistilaus, mihin voi tulla tsekkaamaan sit mikä on meillä meininki tuolla. Ok, kiitos. Joo, kiitoksia.